Hyvät kuulijat ja katselijat, onko niin, että kirkko tuhoaa itse itsensä? Tämä viime vuosien kehitys, sitaateissa, antaa merkkejä siihen. Siellä ovat islammieliset papit ja piispat kurkku suorana huutamassa, että pitää nyt islamilaisia tänne saada lisää. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kristinuskon niin kuin samassa suhteessa sitten vähenee, koska esimerkiksi sekaavioliitossa on näin tämä demokratia, että jos on luterilainen nainen, niin muslimimies ei käänny luterilaisuuteen missään nimessä, vaan tämä luterilaisen naisen kuuluu kääntyä islamiin. Siis tapahtuu näin. Ja sitten nämä muslimimiehet ovat äärettömän mustasukkaisia omista naisistaan. Ei tule kuulonkaan, että luterilainen alkaisi seurustella musliminaisen kanssa. Se ei tule missään nimessä kuulonkaan. Ihmettelen tätä merkillistä vyörytystä ja tätä kiirettä tuhota siis Suomen luterilainen kirkko ja luterilainen kulttuuri. Ja ihmettelen sitäkin, että jos kristityt menee johonkin tuonne islamilaiseen maahan, niin onko siellä aulisti talkootyöntekijöitä rakentamaan kirkkoa sitten, että osallistuvatko siis muslimit myös kristinuskon levittämiseen Lähi-idässä? Ei. Vaan tämä tapahtuu yksipuoleisesti ja yhdensuuntaisesti. Ja se tämän salakavalla juttu, millä saadaan tuhottua ja hävitettyä Suomesta kristinusko. Tällä ensinkin se on täysin maalistunut ja Raamatus tänään, kun kuoret jäljellä, kaikki ne papit erotetaan, mitkä haluaa pysyä siis Raamatun opissa ja tekstissä. Ja kaikki tämmöiset kaukoidän pakanauskonnot ovat päässeet vapaasti tänne leviämään ja jopa niiden runoja luetaan jopa kirkossa, jossa näytelmän muodossa. Kaiken näköisiä huuhaatilaisuuksia. Vieraat opit ovat tulleet kirkkoon sisällä ja siitä on mennyt tämä pois, tämä kristinuskon nämä tietyt perusasiat. Ja tämä vyörytys tapahtuu vihervasemmiston ja sateenkaariväen voimalla tämä vyörytys, millä tämä saadaan tuhottua, tämä luterilainen kirkko. Ja nyt tämä hyvä vauhti ja sitten on mennyt, vauhti niin kuin kiihtyy kiihtymistään, että tämä sukupuolineutraali avioliitto oli se viimeinen niitti, millä saadaan tuhottu tämä perinteinen perhekäsitys. Ja tämä täytyy saada kiireesti tuhottua, jotta tämä kansa saadaan juurettomaksi ja tuuliajolle ja sitä voidaan sitten pompottaa, miten sattuu. Mutta sellaista kansaa, jolla on vahva tämmöinen luterilainen
perusluterilainen käsitys, että nämä, että Raamattu on vielä tänäkin päivänä voimassa. Samoin Lutherin opit ja Uppsalan kirkolliskokouksen päätökset. Mutta nyt nykylipilaarin papisto pyyhkii näillä takapuoltaan. Ei niillä ole mitään merkitystä. Ja ilmeisesti kohta sanovat, että se Raamattu on semmoinen satukirja vaan, että sen tilalla on tullut tämä ihmisoppi. Ja kyllä kai varmaan seuraavaksi tämä Koranin luku aloitetaan sitten kirkossa sitten niin seuraavaksi, että seuraava vaihe sitten tässä alasajossa. Ja kaikki tämä tapahtuu lähimmäisen rakkauden varjolla, tämä kirkon tuhoaminen. Että myötäillään joka asiassa muslimeita, annetaan aina myöden ja peräännytään. Ja sitten muslimit vaatii jotain lisää taas, ja se taas mennään, se peräännytään taaksepäin vaan. Ja missä se sitten raja on, kunnes Jyrken täältä putoaa alas. Ja sitä mä nyt ihmettelen, miksi nämä nyt feministijärjestöt ja nämä niin sanotut edistykselliset voimat ei huomaa sitä, että ei islamilaisissa maissa, siellä on homoseksuaaleille melko yleisesti kuolemantuomio, kivitystuomio tai hirtetään tai muulla tavalla tapetaan. Nämä ei huomaa tätä ristiriitaa. Tässä on paha ristiriita, mutta ei se haittaa mitään, kun tarkoitus pyhittää siis keinot. Ja keino on siis saada tämä perinteinen perhejärjestys nuriin ja sitten tämä perinteinen luterilaisuus nuriin. Ja se tapahtuu juuri tämmöisten henkilöiden taholta kuin Iri Askola ja ne muut kumppanit ja Ville Riekkinen ja nämä, jotka ovat, tai Ville Riekkinen on sanonut, että kirkon tiloja mieluummin muslimeille kuin Luther-säätiölle. Erityisesti Luther-säätiö on ollut tässä kovan hyökkäyksen alla. Sitä ei saisi olla ollenkaan. Ja että sillä lailla se sitten tämä kirkko pikkuhiljaa palaa palalta se, ja kun kivijalkaan tulee sitten tarpeeksi säröjä, niin lopulta koko rakennus romahtaa. Ja kaikki tämä tapahtuu juuri lähimmäisen rakkauden varjolla. Mutta mitä Jeesus opetti syntiselle naiselle? Hän opetti näin, että mene, äläkä enää syntiä tee. Mutta ilmeisesti tämä, tai niin eihän nykyisin saa sanoakaan, hän sanoo syntisi, voi tulla sakkoa. Ruotsissa on pappia. Se on rankaistu sakolla, kun se on käyttänyt sanaa synti tai perkele, niin näitä ei enää käytetäkään tämmöistä. Ja tämä liberalaarin papisto, niin ei ilmeisesti heidän käsityksen mukaan mitään kadotusta ole massakaan. Että eihän se Jumala ole niin palaa, sellaisen kadotuksen olisi järjestänyt. Et kovin yritetään, että on joku sellainen kolmas tiekin olemassa, sellainen keskimmäinen tie. Ja ei semmoista tietä ole, vaan se on täysin harhaopillinen semmoinen oppi. Mutta niin ovat, niin kauaksi ovat eksyneet jo opeissaan.
mutta toisaalta Raamatussa sanotaan, että he ovat viisaudessaan eksyneet. Ja nämä eksytykset näinä aikoina, ne ovat todella suuret. Ei tämä, koska tämä eksytys, kun se saadaan itse sisällä sinne kirkkoon, niin sehän on niin tuolla alakerran isännälle, eli saatanalle, erittäin herkullinen paikka. Ja siellä, sitten kun saatana pääsee saarnaamaan saarnastuolista sitä käärmeen myrkkyä, niin mitä jää jäljelle? Jos kirkosta on kadonnut sanaa ja tullut lihanoppi tilalle, niin silloin siinä vaiheessa sen kirkon saisi jo lopettaa, ettei tee enempää vahinkoa. Tämä meno on viime aikoina ollut siis hurjaa ja tämä pappisvallalla ei näytä olevan mitään merkitystä, kun siinä pappisvallassa vaaditaan, että on sitoutunut luterilaisen opetukseen ja sitoutunut Raamatun opetukseen. Ja silloin, kun jos väärin papisto opettaa, niin Lutheran opetti siihen kohtaan, Lutherin neuvo sopii erittäin hyvin, että milloin pappi tai piispa väärin opettaapi, älköön seurakunta seuratko eksytystä. Siis näin opetti Luther, että silloin pitää lähteä sieltä pois sieltä kirkosta, vaikka jos siellä saarnataan eksytystä. Mutta sinne mennäänkin nykyisin. Se saarnanosuus on siis enää muutamia minuutteja, ja sekin on kuulemma liian pitkä, kun ihmiset pitkästyvät ja vaivaantuvat siellä. Pitää olla kokeillaan erilaista näytelmäkirkkoa, teatterikirkkoa ja hiljaisuuden kirkkoa ja kaikkea, missä ei ole vaikka saarnaa enää lainkaan. Ja tämä saarnahan on sen Jumalan palveluksen niin kuin se peruselementti, on se Jumalan sanan saarnaaminen, eli saarna. Mutta näin on mennyt puurata veli täysin sekaisin tämä juttu. Ja meno on sitten sen mukaista. Että saapa nähdä sitten, että miten on tulevaisuudessa, että mikä uskontokunta täällä sitten on. Tuli mieleen muuten tästä ensimmäisestä naispappeuskirkosta. Se oli joskus jo vuosikymmeniä sitten, jossa Amerikassa tai Englannissa. Ja se hävisi hyvin nopeasti pois. Se häipyi. Ja tämä, olen sitä mieltä, että silloin kun tämä naispappeusjuttu hyväksyttiin, niin silloin myös annettiin hyväksyntä kaikille muullekin sellaiselle, mille ei ole raamatullista perustaa. Ja nyt tämä muun muassa tämä homoliittojen tällainen hyväksyminen, niin se ei perustu Raamattuun. Ei siellä niin sanota tämmöisestä homoliitosta. Ja naispappeudesta myös, niin sillä ei ole mitään raamatullista perustaa. Mutta meno on nyt tehty ihmisten mielenmukaiseksi ja mahdollisimman hauskaksi ja mukavaksi. Ja siitä on tullut tämmöinen kirkosta semmoinen erilainen viihdekeskus, ja siellä sitten siunataan ulkona koiria ja kissoja, ja ehkä välillä
mönkijöitä ja ruohonleikkuukoneitakin voidaan kai seuraavaksi siunata ja noin poispäin. Että kun ei enää kirkko tiedä oikein, mitä se tekisi. Että keksivät mitä erikoisempia tempauksia, jotta saavat naamansa lehteen ja nimensä julkisuuteen. Että kyllä kai tässä jossain vaiheessa tulee alastomuurenkin kirkko sitten, kun kirkko kerran osallistui tuohon, tai oli osasto tämmöisestä tuolla pääkaupunkiseudulla vuosi pari aikaa seksimessuilla. Niin mitä kirkko siis tekee seksimessuilla? Eikö Raamattu opeta, että älä istu siellä, missä pilkkaajat istuvat? Ei sano Raamattu. Ja tämmöinen seksimissuihin osallistuminen millään tavalla, niin se on täysin sopimatonta kirkon mennä semmoiseen mukaan sellaiseen toimintaan. Vaan kirkon pitäisi opettaa sitä kristillistä avioliitto orientoitumista ja kasvamista siihen miehen ja naisen roolin ja vanhempana, lasten vanhempina. Mutta tämä tästä. Mä olen tässä nyt vähän toisen ajattelevan tätä valtavirtaa vastaan, mutta näitä nyt aina täytyy vähän jostain, aina joku löytyy joku toisen ajatteleva, mikä katsoo tätä, että onko se sananmukaista, siis onko se linjassa siis Raamatun mukaan. Irstaus ja kierrätyspuolisot, tämmöinen meno ja noin poispäin ja jatkuvat avioerot. Siellä sanotaan näin, että kun mies ja vaimon ottaa, niin älköön erotko. Siellä sanotaan näin, että se on selvä se, mutta onpa Suomen kirkossa sellainenkin pappi, joka toisia pitäisi opettaa ja johdattaa, niin hän on itse eronnut 5 kertaa. Tällainen pappi, se oli jossain Ahvenanmaalla, tällainen, joka on 5 kertaa siis eronnut. Kyllä silloin pitäisi miettiä, että onko tämä papin ammatti hänelle oikea. Mutta ei tässä sen enempää. Nämä olivat näitä ajatuksia, joita tietenkin saa kritisoida ja asettaa kyseenalaiseksi. Eikä siitä seuraa mitään islamilaista rankaistusta, jos minua haukkuu, eikä siitä tule kivitystuomiota, jos minua haukkuu. Mutta tämä tästä.